Tämänpäiväisessä Railers Playssä käsittelemme vihreää siirtymää ja innovaatioita. Minkälaista osaamista tarvitaan sen saavuttamiseksi? Mikä on startupien rooli vihreässä siirtymässä? Ja minkälaisella aikataululla fossiilittoman yhteiskunnan voi oikeasti toteuttaa? Kuuntele keskustelumme VTT:n hiilineutraalit ratkaisut -yksikköä johtavan Jussi Mannisen kanssa aiheesta. Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme vihreästä siirtymästä ja aiheenamme ovat ne innovaatiot ja se osaaminen, jota siirtymä vaatii. Täällä studiossa vieraanani on VTT:n Jussi Manninen. VTT on Suomen mielenkiintoisin tutkimus- ja teknologiakumppani. Ja Jussi johtaa siellä hiilineutraalit ratkaisut -yksikköä, jossa etsitään keinoja edistää hiilineutraalia taloutta ja yhteiskuntaa. Tervetuloa studioon, Jussi. Kiva saada sinut tänne. Kiitos, Peter. Hei, oma näkemyksesi, koska aika paljon keskustelua on ollut siitä, että ollaan nähty hyvin positiivisessa ja optimistisessa valossa vihreä siirtymä Suomessa, mutta toisaalta myös vähän napinaa, että investoinnit siirtyi Ruotsiin ja me jäätiin jälkiä, juna vähän pysähtyi. Mm. Mikä on sinun mielestäsi totuus, Suomi ja vihreä siirtymä tällä hetkellä? Sitä voisi katsoa kolmesta näkökulmasta. Yksi on se, että miten päästöt vähenee. Ja Suomi pikkuhiljaa päästössä on menossa vähempään, pienempään suuntaan. Sähköntuottosektori erityisesti on tehnyt tosi hyvää työtä siinä ja muut tulee sitten perässä. Siinä on aika paljon tekemistä. Toinen on sitten tämä investoinnit, mistä sä puhuit. Eli on nähdään se, että tämä erityisesti puhdas energiatuotanto toisi Suomeen paljon teollisia investointeja. Mehän nähdään EK-listasta esimerkiksi, kuinka iso määrä on tämmöisiä suunniteltuja investointeja, mutta nähdään nyt, katsotaan nyt sitten, että kuinka moni niistä oikeasti sitten toteutuu. Et ehkä nyt on vähän aikaista vielä miettiä sitä, että onko tässä kaikki mennyt Ruottiin vai onko vielä Suomessa jotain tekemistä. Ja kolmas muista semmoinen, jossa voitaisiin tehdä paljon enemmän, on se, että miten sitten suomalainen osaaminen, olisi teknologiaosaamista tai vaikka konsultointia, niin miten sitä voidaan viedä maailmalle, jossa se iso markkina sitten on. Ja tässä mun mielestä me ollaan vähän takamatkalla. Meillä on hyviä yrityksiä, kuten Wärtsilä esimerkiksi, mutta voisi olla paljon enemmänkin. Jos ottaa vaikka vertaa metsäteollisuuteen, niin meillä on kaksi suurta laitetoimittajaa suomalaisia, paljon hyvää osaamista tulee Suomesta, niin mun mielestä se olisi aika hyvä benchmarki tämä. Okei, hyvä. Eli aika moninainen kartta, jos haluaa tulkita, miten vihreä siirtymä Suomessa on tällä hetkellä. Mutta jos se muuttaa niin matematiikaksi, niin tulkit sen sua nyt sillä tavalla, että asteikolla 0-10 sun mielestä mennään jossain 8 kohdalla. Varmaan 7-8, joo. Okei. Joo. Ootko tyytyväinen? Onko se ok? Mun mielestä ei pidä olla tuohon tyytyväinen. Että mun mielestä me voitaisiin, niin kuin kaikessa muista voidaan tehdä aina vähän paremmin. Mielestäni itse asiassa kaikissa näissä sektoreissa me voitaisiin miettiä, että millä tavalla voitaisiin vielä sitä kiihdyttää, koska me tiedetään, että se siirtymä on tehtävä joka tapauksessa. Hei, paljon puhuttu myös hiilineutraalista yhteiskunnasta, mitä se on, mutta jos sä henkilökohtaisesti nostaisit jonkun kulman esille, niin mitä tulee mieleen? Mulle tulee tavallaan se nimenomaan, mä nostaisin sen yhteiskunnan siinä. Ja nythän mekin tietysti teknologian tutkimuskeskuksena katsotaan hirveästi teknologiaa, että miten voitaisiin vähentää päästöjä. Ja otetaan vaikka liikkuminen esimerkkinä. Meillä on tuo Helsinki tuossa taustakuvana ja vaikka kaupunkisuunnittelu. Että me nyt hirveästi mietitään, että miten me saadaan ihmiset vaihtamaan sähköautoihin, jotta ne voi kuskata sitten lapsiansa harrastuksiin, jotka on ympäri pääkaupunkiseutua. Meidän pitäisi miettiä sitä, että miten me voitaisiin suunnitella se yhteiskunta sillä tavalla, että tämmöinen niin kuin ei ehkä välttämättä turha, mutta tämmöinen liikkumisen tarve olisi mahdollisimman pieni. Eli niin, palvelut... vaatisi vähän tämmöisen kuin ikään kuin lateraalista ajattelua, että niin. Ei mietä sitä, että niin kuin nykykeinoin, miten voitaisiin niin tehostaa, vaan muutetaan systeemit. Juuri näin, että miten se systeemi tukisi tätä, koska ihmiset tekee sen muutoksen, jos se on heille helppoa. Niin miten me tehdään tämä mahdollisimman helpoksi ihmisille tehdä tämä muutos? Koska helpompi on pelkästään niin kuin kehittää nopeampia hevosia. Vaikeampaa on keksiä niin kuin ikään kuin auto, jos miettii tämmöistä vanhaa analogiaa. Mutta siihen pitäisi pyrkiä siis tässäkin tapauksessa. Niin hiilineutraaliushan vaatii suuren panostuksen kaikilta, joka puolilta yhteiskuntaa. Niin missä just sinä näet suurimman potentiaalin tulevina vuosina ja missä puolestaan sitten ne suurimmat ongelmakohdat? No jos lähdetään niistä oikeastaan potentiaali ja ongelmakohdat osittain menee niin kuin käsi kädessä, koska se, missä on isoin tarve, niin siellä on myöskin tavallaan se isoin potentiaali löytää jotain sellaista, mitä vielä ei ole tehty. Mä sanoisin näin, että monissa tietyissä aihepiireissä, vaikka siinä energiajärjestelmässä, niin meillä tavallaan teknologiat on jo keksitty. Nyt kyse on enemmän siitä, että ne viedään käytäntöön. Mutta otetaan kaksi tämmöistä, tai oikeastaan kolme teemaa. Yksi on liikkuminen, että millä tavalla me pystytään meidän liikkuminen saamaan, vaikka nyt lentoliikenne otetaan esimerkkinä, se tulee olemaan tosi haastava.
Ja tässä sitten tavallaan se potentiaali, että voidaanko me löytää tapa tuottaa suhtkot edullisesti lentoliikenteelle niin kuin nollapäästöisiä polttoaineita. Se on yksi iso, ja se on Suomelle hyvin tärkeä kysymys. Sama koskee myöskin meriliikennettä. No sitten toinen on ruoantuotanto, eli tavallaan se, että maatalous on aika isossa osassa, kun katsotaan päästöä. Ja täällä voidaan sitten miettiä ehkä tietysti niin kuin maatalouden omia käytäntöjä, mutta yksi tämmöinen aihepiiri, mitä esimerkiksi me ollaan tutkittu, on solumaatalous. Eli me voitaisiin tiettyjä tällaisia vaikka proteiineja, jotka vaatisivat esimerkiksi lehmän tuottamaan niitä, niin voidaan tehdä niitä itse asiassa huomattavasti pienemmällä hiilijalanjäljellä bioteknisesti. Ja kolmas olisi sitten se teollisuus ja se, että millä tavalla me saadaan teolliset prosessit käyttämään nollapäästöistä energiaa, mutta myöskin sitten teolliset prosessit käyttää fossiilisia raaka-aineita, miten ne korvataan. Niin sanotaan, että jos näihin kolmeen löytyisi, ne on ehkä ne kaikki kolmeen isointa sektoria, mitkä pitäisi hoitaa pois. Ja näiden kolmen osalta kuinka toiveikas optimistinen olet? Mä oon optimistinen. Esimerkiksi me pystytään löytämään esimerkiksi lentoliikenteeseen teknisiä ratkaisuja. Kysyn sitten se, että paljon sä haluat maksaa sun lentolipustas. Siihen maatalouteen sanon, että se on vähän pidempi reitti. Sen suhteen mä en ole niin optimistinen. Teollisuuden suhteen taas kyse on mun mielestä enemmän ajasta ja siitä, että miten saadaan sitten ne tarvittavat investoinnit vietyä, että se vie sitten oman aikansa, että saadaan läpi. Tyypillisesti teollisuuslaitoksen ikä on 25-30 vuotta, siihen tehdään ehkä kerran siinä puolessa välissä investointi, niin tavallaan, miten se menee näihin sykleihin sitten. Hei, te tutkitte, Jussi, VTT:llä ratkaisuja siihen, että hiilineutraali talous ja yhteiskunta kuitenkin toteutuvat, niin mitä kaikkea tämä työ pitää sisällään? No, siinä on oikeastaan kaksi semmoista. Totta kai me pitkälti teknologian tutkimuskeskuksena tutkitaan teknologioita, ja siellä on nyt vaikka pienet ydinvoimalakonseptit, jotka tuottaa lämpöä hiilineutraalisti, tai meillä on paljon työtä, jota tehdään niin uusia materiaaleja, jotka korvaa fossiilisia. Se on se ehkä se kaikkein isoin osa, mitä me tehdään. Mutta sitten siellä on myöskin semmoinen osa, mikä on hirveän tärkeää siirtymässä, on katsoa sitä, että mitkä on ne mekanismit, joilla me voidaan vaikuttaa siihen, että tämä siirtymä tapahtuu. Eli meillä on myöskin porukoita, jotka katsoo sitä, että minkälaisia esimerkiksi politiikkatoimenpiteitä pitäisi olla. Oli se verotusta tai tukia tai muita. Miten se vaikuttaa sitten siihen, että millä tavalla näitä asiat niin kuin edistyy yhteiskunnassa. Eli tavallaan meillä on sitä teknologia tietyllä tavalla pushia. Eli tuodaan uusia teknologisia mahdollisuuksia ja toisaalta sitten katsotaan sitä, että miten me saadaan se adoptio tapahtumaan. Ehkä siinä on vähän sellaista kaaosteorian soveltuvuutta myös siinä mielessä, että niin paljon muuttujia on ja miten ne loppupeleissä vaikuttaa toinen toisiin, kyllä, niin se on aika kompleksinen kokonaisuus. Se on hyvin kompleksinen ja tässä niinku tietysti niinku tuntee sympatiaa päätöksentekijöitä kohtaan, jotka joutuu miettimään just sitä, että miten nyt tämä yksittäinen päätös, minkälaisia kerrannaisvaikutuksia sillä voi olla. Nimenomaan onko se kokonaiskuva tai tilannekuva, niin, kuinka validi se oikeasti on. Hei, totta kai tarvitaan paljon uusia tässä ajassa. Sinänsä sehän tämä aika myös niin kuin ruokki tai syöttää niitä, eli teknologisia ratkaisuja ja myös niiden kehittäjiä, jotta hiilineutraali talous toteutuisi. Niin te olette tutkineet esimerkiksi startupien roolia ilmastoinnovaatioissa. Kyllä. Ja startupin roolista muutenkin puhutaan paljon yhteiskunnassa tänä päivänä, mikä on hyvä asia. Niin minkä alojen startupeista on tällä hetkellä niin kuin ilmaston kannalta suurin tarve? Se, mikä nyt on nähty, että on tulossa paljon, mikä on mielestäni todella positiivista, on se, että myöskin tämmöisten niin kuin, tavallaan niin kuin teknologioita, joita oikeasti tarvitaan, niin niidenkin ympärille on lähtenyt startuppeja syntymään. Se on vaikeampi tie, koska sun täytyy, siellä tulee isoja investointeja, kun sä skaalaat sitä sun omaa tuotetta ylöspäin ja lähdet teollisiin investointeihin. Mutta se on ollut mielestäni hienoa nähdä, että tämmöisiä on tullut, koska niitä ei tunnu sitten välttämättä samalla tavalla syntyvän näistä niin kuin olemassa olevista yrityksistä. Eli siinä on mun mielestä selkeästi yksi niin kuin startup-skene. Toinen on sitten tavallaan, jos miettii niin kuin laajemmin minkä tyyppisiä yrityksiä, niin kyllä niin kuin tietysti näkisi, että Suomessa nämä erityisesti keskisuuret yritykset löytyisi semmoisia sanotaan kasvun nälkäisiä, kasvukykyisiä yrityksiä. Niin kuin sanottiin, maailmanlaajuiset markkinat on ihan valtavat. Mutta puuttuuko tällainen ajattelu Suomesta jossain määrin, että meillä ei ole semmoista kunnianhimoa tai valmiuksia, henkisiä valmiuksia? Rahaa. No sanotaan näin, että se kunnianhimo voisi olla niin kuin isompi. Ja tietysti tässä on niin kuin vaikea lähteä niin kuin kritisoimaan ihmisiä, jotka pistää omaa rahansa. Että miten tavallaan sä haluat sen oman rahas niin kuin käyttää, paljon sä haluat ottaa riskiä sille. Mutta jos katsoo kansantalouden näkökulmasta, niin kyllä täällä tarvittaisiin erityisesti sellaisia, koska nämä startupit on sinänsä hyviä, ne on ne, jotka uusia teollisuutta, mutta niiden muskelit
alkuvaiheessa on vielä hyvin pienet. Eihän ne pysty tekemään isoa muutosta, kuten esimerkiksi vaikka joku Neste pystyy tekemään, pistämään miljardeja investoimaan, että tehdään niin kuin isoja juttuja. Et tavallaan me tarvitaan sellaista yhteispeliä, jossa meillä on näitä uusia, jotka on nämä startupit, mutta sitten niitä, joilla on muskeleita, jotka oikeasti voi viedä niin kuin asioita enemmän eteenpäin. Ja miten tämä toteutuisi? Mikä mättää nyt tällä hetkellä? Kun sanoit, että asia voisi olla paremmin ja Suomessa jotenkin niin kuin näyttää siltä, että kunnianhimo ehkä vähän puuttuu. Kysehän oikeastaan varmaan pitkälti siitä, että millä tavalla ne, joilla on rahaa, näkee sen, että mihin sitä rahaa pitäisi sijoittaa. Halutaanko sitä sijoittaa tavallaan sillä tavalla, että se on turvallista ja tavallaan siinä on ehkä riski pieni, mutta toisaalta sitten se mahdollinen upside on pienempi. Loppujen lopuksi on kyse siitä, mihin pääomat niin kuin suuntautuu ja kuka on sitten se tavallaan semmoinen visionääri, joka sitten pystyy osoittamaan, että hei, lähette mun kelkkaan, niin tällä rahalla saadaan niin kuin tehty jotain isoa. Hei, jos mennään vähän vielä näihin keskeisiin osaamisalueisiin, joilla sitten yliopistot, korkeakoulut, yritykset ja tutkimuslaitokset voivat yhdessä varmistaa, että tosiaan puhutaan näistä hiilineutraalista ratkaisuista, niin se osaaminen, jota me tarvitaan oikeasti, olisi meillä sitten, niin mitä haluaisit painottaa siinä? No yksi tietysti, joka tulee aina vahvasti esille, on se, että luonnontieteellinen osaaminen tulee olemaan. Siis iso osa näistä tulevaisuuden haasteista on tavallaan tai toisella liittyen esimerkiksi materiaalitekniikka. Eli tavallaan se, että ymmärretään oikeasti fysiikkaa, kemiaa, matematiikkaa, se on niin kuin yksi osa, ja me tarvitaan niitä niin kuin todella syväosaajia siihen. Sitten totta kai me tarvitaan myöskin, tässä, jos miettii tätä siirtymää, me tarvitaan hirveän paljon ymmärrystä siitä, miten yhteiskunta toimii, miten ihmiset toimii, käyttäytymistieteitä, sosiologiaa. Me tarvitaan ekonomia miettimään sitä, koska voi hyvin olla, että tämä meidän nykyinen talousjärjestelmä ei välttämättä ole se niin kuin tästä ikuisuuteen, vaan täytyy miettiä sitä, että millä tavalla, onko se siirtymässä mahdollisuus miettiä jollain tavalla uudeksi esimerkiksi talousjärjestelmää. Tuo on hirveän mielenkiintoista, koska samalla puhutaan myös siitä, että nykytyöelämässä, kun teknologia korvaa osana ainakin ihmisen tekemästä työstä, niin nimenomaan näiden pehmeiden taitojen, vuorovaikutustaitojen ja muiden vastaavien tarve korostuu tulevaisuudessa, kasvaa. Ja sitten toisaalta sulla on nämä matematiikka ja luonnontieteet, niin tuntuu vähän siltä, että tarvittaisiin kaikkia taitoja lisää. Tarvitaan kaikkia taitoja lisää. Kaiken taidon ei tarvitse olla samassa päässä. Et mun mielestä meidän ei tarvitse tehdä kaikista niin kuin renesanssi-ihmisiä. Luojan kiitos. On juuri näin. Vaan meillä voi olla sitten todella näitä syvää osaa, ja sitten meillä on näitä tavallaan ehkä paremmin pehmeitäkin arvoja ymmärtäviä, jotka sitten toimii. Voi toimia jopa tulkkina tavallaan sitten näiden ihmisten välissä. Hei Jussi, ikääntyvä infra ja sen uusiminen, se on keskiössä myös kaikessa tässä, miten päästään hiilineutraaliin yhteiskuntaan ja tämän uuden teknologian ja uuden yhteiskunnan yhteispelissä. Niin millaista tutkimus- ja innovaatiotyötä VTT:llä on tämän tiimoilta tehty? No meillä on perinteisesti katsottu esimerkiksi nyt vaikka niin kuin siltojen ja infran ikääntymistä ja pystytään arvioimaan sitä, että minkälaisia korjaustarpeita siellä on. Mun mielestä ehkä se mielenkiintoinen tulevaisuuden näkymä on nimenomaan se, että miten me pystytään ja saamaan rakennetun ympäristön kiertotalous toimimaan. Eli taas katsotaan tätä kuvaa tuossa takana, niin se on valtava määrä materiaalia, joka on kiinni rakennuksessa. Mikä on sen materiaali seuraava elämä? Mihin sitä voitaisiin käyttää? Kuitenkin osa tuosta rakennuskannasta niistä puretaan. Mihin se materiaali voitaisiin käyttää sen sijaan, että me odotetaan louhimaan esimerkiksi lisää? Ja tämä sitten tuo niin kuin hyvin niin kuin laaja niin kuin tutkimuskentän, ei pelkästään materiaalitieteessä, vaan se, että millä tavalla esimerkiksi vaikka lainsäädäntö ja tämmöiset niin kuin normit tukee sitten oikeasti tällaista niin kuin uutta tekemistä sen sijaan, että se tukee sitä vanhaa. Niin ja puhumattakaan näistä ihan uudenlaista innovaatioista, sanotaan vaikka energiaa tuottavista teistä, kyllä. Joita jo Norjassa ilmeisesti kyllä. Kokeilu alkoi. Ja tässä on, juuri tämä tulee sitten siihen, että se infran rakentaminen maksaa, ja sitten mietitään, että millä tavalla voitaisiin saada muukin kuin yhteiskunta maksamaan sitä. Ja tämä energiaa tuottaa vain yksi tapa, eli se tuottaa lisätuloja. Amerikassa mietitään sitä tällä hetkellä, että millä tavalla voisiko se infra tuottaa dataa. Ja ne datan hyödyntäjät sitten maksaisivat osan siitä infrasta. Niin, koska eletään sitä aikaa nyt, että yhteiskunnilla ei ole enää rahaa tuottaa näitä infra-uudistuksia samalla tavalla kuin ehkä 30-luvulla, 50-luvulla ja 70-luvulla. Hei, vielä semmoinen kysymys, koska tosiaan energiajärjestelmän muutos, se on huikean suuri haaste. Ja esimerkiksi tutkija ja kirjailija Vaclav Smil on puhunut kirjoissaan siitä, miten fossiilisten polttoaineiden korvaaminen uusiutuvilla energialähteillä on vuosikymmeniä ja sukupolvia jopa kestävä koitos. Ja siihen suhtaudutaan ehkä liian optimistisesti. Niin miten optimistinen
tähän loppuun, Jussi. Sinä olet, jos miettii onnistumista irtautumaan fossiilisista polttoaineista, ja meinasin kysyä ajoissa, mutta sekin pitää määritellä, että niin. Mitä se tarkoittaa. Mä oon sitä mieltä, että se menee vuosikymmeniä. Ja se ei ole pelkästään, tavallaan kyse on siitä pelkästään, että me korvataan ne polttoaineena, joka se on jo valtava niin kuin effortti tehdä. Se määrä sähköä, mitä me tarvittaisiin siihen, että me muuttaa esimerkiksi liikennepolttoaineet, niin kuin, että me tehdään sähköllä ne hiilidioksidista ja vedystä, niin se on ihan valtava. Se on myöskin raaka-aineena monessa teollisessa prosessissa, eli sekin pitäisi korvata. Ja kolmanneksi se, että aika moni kehittyvä maa on aika kiinni näissä fossiilisissa polttoaineissa, joko niiden tuottajia tai sitten ne käyttäjät isossa määrin, niillä ei välttämättä ole sitä edes, niin kuin kykyä tehdä sitä siirtymää kovin nopeasti. Ja eikä välttämättä edes haluakaan, koska sitten siellä tietyllä tavalla jopa niin kuin subventoidaan energiahintaa sen takia, että saadaan yhteiskuntarauha pidetty, jotta ihmisellä olisi varaa jonkin tasoiseen elämään. Eli aika monimuotoinen kehitys tässäkin suhteessa. Ja oikoteita ei siis ole, että ei kannata olla niin kuin tyhmän optimistinen tai vaatia. Niin, tyhmän optimisti, mutta kannattaa olla niin kuin tavoitteellinen pitää olla. Totta koska kai. Ei tämä tavahdu, jolle me niin kuin pusketa itseämme tässä eteenpäin, mutta tavallaan myöntää se, että kuinka iso systeeminen muutos tässä on edessä. Niin se tulee väistämättä, ja tavallaan jos se raha, mikä tarvitaan se koko infran uusimiseen, niin on niin massiivinen, että kyllä tässä tulee menemään aikaa. Jussi, kiitos. Todella mielenkiintoista ja paljon meille kaikille pohdittavaa. Yes, kiitos. Laittakaapa Reelers Play seurantaan. Meillä on näkemyksellisiä vieraita, kuten huomaatte, ja asiaa muun muassa uudistuvasta teollisuudesta, energiamurroksesta ja oppimisesta.